Me Mytäjäisten kotileipomossa Kärpäsenmäellä vaalimme kädentaidon perinteitä, sillä teemme kaikki tuotteemme käsin. Meillä on Karjalanpiirakka sertifikaatti, siis saamme käyttää tätä suojattua nimeä ja se on meidän ylpeyden aiheemme. Käytämme kotimaisia lähituottajien raaka-aineita ja jauhomme saamme läheisestä oululaisen myllystä, siis lähipelloilta. Ammattitaito, tarkkuus ja leipomisen ilo antavat tuotteillemme hyvän maun. Kukonlaulun aikaan paistetut leivonnaisemme ovat aamupäivästä meidän myyntipisteissämme. Ja kun saavut sinne, tiedät saavasi aina herkullisen tuoretta. Tervetuloa tuoreille ostoksille sinun lähileipomoosi.